Hyvää perjantaita. Äsken tulin tos järviltä. Vittu rupes sataamaan. Nyt ei saa, mutta sillä on hirveä saa. Ja ukkonen niin jyre ei tuntuu. Tuo tulee jossa jyrähtelemättä. Varmaan noussua kohta ukon yli. Eiköhän tuo oo. Ei se tuu koko heinäkuukka, niin ei se hyvältä tuo se ei siellä näytä. Ennusteet, että vettä tulee saatana, kuin Esterin persistä. Vesiikki on noussut helvetisti. Ei tuossa pysty tuossa joen rannassa, missä minä aina jikkalle, niin seisomma ennen kumiinget jalas. Niin saatanasti satanut vettä. Taivaan samaa, siinäpä sataa. Meikään täällä pohjukassa. Tässä vakio paikalla. Vähän lirutetaan tuosta. Tuolla se lymyää. Vittu, ehkä sillä ukkonen, kun sillä jyrisi. Tuossa se lymyää, kuule. Oho, siellähän se oli. Siellähän sinä olit. Minä tiesin, että sinä olet. No se piäs. Ei haittu. Oli aika pieni. Mä vittu arvasin, että sinä olit siellä. Katsotaanpa, olisiko tuolla takana niin sen kaveri. Serkku. Onko sen serkku tiellä? Olisiko serkku tuolla jossain piilossa? Minä tiedän, että se serkkukin on täällä. Siellä! Pääs irti. Minä vittu tiesin, että se on serkkua täällä! Katsottavasti vielä, että olisiko siellä jossain vielä tuo velipoika. Tämä on tosiaan niin tällä frogilla niin tämä on tosi mukava. Sittenhän sieltä mitä tullaan niitä uusia vihjeitä, niin sitten tullaan mielenkiintoisia. Ne on semmosia, että millä on aika paljon kato näitä videoita, niin niillä on aika paljon suurhaakia suotu. Ja se on vielä semmonen, että se on tavallaan niinku semmonen, että se läpäässä täysin, vaikka heitetään tuommoseen helvetin lumpekko, niin frokiikkihän tullu aika hyvin noista, että lumpehin keskellä se leviä tuolla, mutta se, jos se nakattaa vaikka tuommoseen heinikko tai lumpke, niin tullu täysin läpi niistä. Se ei tartu. Tää välillä voi pikkusenta, mutta ei niinku, se ei niinku silleen jämähä kiinni niinku tämmönen. Voi jämähtää tuommoisen lumpeeseen, mutta se ei niinku sillä takeru. Se on tosi mielenkiintoinen. Ne on tosi mielenkiintoisia. Niitä on niinku tullut haavelle omia ja kuhille omia. Ja oho! Siellä se velipoka oli. Veli oli siinä. Kyllähän minä tiesin, että sinä siellä oot. Joo. Pitää ruveta tuossa saunan lämmitykseen nyt. Lähte saunaan. Tullut pari kertaa kastuttua tänne tosiaan. Saana maistuu. Eliaa! Siinä on sitten tätä pitää sen tarkemmin testailla, että mitenkä tähän puree hauki. Tehdään siitä sitten jossain vaiheessa kunnon testi. Se on 20 senttiä pitkä, 53 grammanen.
Mulla on tuossa tuo niinku jikipiä on tuossa ja sitten tuolla. Kolme haara, se on joko siellä mahassa kiinni kyljessä, piällä, minkä sen laittakin. Mutta se uipi aika houkuttavasti tämä. Puolosta tilasin näitä. Näitä on kaksi kappaletta. Red Tiger on tuo väri. Punainen tiikeri. Mutta ei siinä mitään. Meikä lähtee saunan lämmitykseen ja ei muuta kuin hyvää viikonloppua kaikille ja hei hei.